kaikki tehty. No niin. Onko se oikea käsi? Se laukataan siellä. Tässä on vähän tää hitsi. Se ei muuten liiku. No. Elää kattelee. Hei, oli ihan ekas sauna oli vielä. Joo. Niin, mutta kaikki aloittaa Nää oli jostakin. ekoja ja sitten tuolla oli jopa ihan hyvää saumaa tuolla alla tuolla. Juu. Tuo mun Kyllä ne ammattikoululaisetkin, niin jostakin ne aloittaa. Sä oot lukiossa. Ja sä osaat lähinnä tehdä vaan rahaa. No joo, että ei oikein muita taitoja. Ei oikein muita taitoja. Naisia, no. Niin. Niin siihen nähdään ihan hyvinhän tämä on mennyt. Saatiin Tauno tubettajan pajalta video. Tässä oli siis raideleveyden lyhentämisoperaatio. Tässä on lasten tappamista varten tehty tämmönen karting-auto, josta puuttuu kaikki mahdolliset suojavälineet. Ja jossa voi kaasu hirttää kiinni ihan koska tahansa. Ja tää voi mennä ojaan päin puuta ihan milloin tahansa. Mutta kun pojat vaan haluaa tämän kaota ja päästä ajamaan sille tuonne heikolle järvenjäälle. Kuulostaa todella lupaavalta. Ei sitä tylsää. Mutta sen takia teitä siskonpoikia on niin monta, että on paljon särkymävaraa. Eihän se kaikkien tarvitse jäädä eloon. Nyt jos te kuolette, niin molemmille vanhemmille jää vielä yksi. Niin, iso perintö. Niin, sukunimi jatkuu. Se on tärkeintä.